pitäisi päättää, mitä me tehdään talolle. Luitse olikaan sitä perunkirjoitusta, mutta tässä on isä ja äidin metsä ainakin joku 100 hehtaaria. Eikö tämä paikka oikeasti herätä sussa mitään? En mä muista oikein mitään. Mä en ole ikinä nähnyt mitään tällaista. Ikään kuin olisi kuollut tiettynä vuosina ja silti jatkanut kasvamista. Onko sellainen mahdollista? Ei. Mitä vittua täällä on oikein tapahtunut? Tämä talohomma nyt kuntoon ja sillä selvä. Tämä on mulle mikään terapiareissu.